Terve, nyt tää piippas. Onkohan tää mikki kytketty tähän? Joulukuun 26. päivänä 2024, niin silloin tuli semmonen olo, että nyt muuten lähtee YouTube tulille. Ja niin kova kiire, että ei kerennyt edes takkia ottaa pois päältä. Ei kun vaan sisältöä tuottamaan hirvittävällä vauhdilla. Tarkoitus oli vähän fiilistellä tuota Dreamboxia tuossa, ja nythän se Dreamboxi on tuossa kamera-alustana minulla. Täytyy ruveta etsimään, miten tätä pötikkää kasvatetta ylöspäin. Hetki vain. Tämän näköinen laatikko. Omistatko tämän? Tätähän suunniteltiin pitkään ja hartaasti, ja siitä iso kunnia Juulille, Tiinalle ja Johannalle, että tämmönen laatikko saatiin kasaan. Ikilalon Dreamboxi voi toimia joulukalenterina, siinä on 25 luukkua. Se voi toimia joululahjana, sen voi avata kaikki kerralla. Tai sitten, se on vaan semmonen mahtava kokonaisuus. My Color Stories. Minä aina sanon luomiväripigmenttejä, ne on meikkipigmenttejä. Niitä voi käyttää poskille, niitä voi käyttää jopa huulille. Eli My Color Stories pigmenttejä. Ja sitten tämän boksin sisällä on 8 ennen julkaisematonta tämmöistä uutuustuotetta. Nyt minä vähän näytän, että mitä täällä on, kun minun ei tarvi enää sallailla. Aika ihanaa. Boksin sisältä löytyy tämmöiset uniikit, ihanat magneettipaletit. Tää on 4 ja tää on 12 pannulle. Nää ei tule missään vaiheessa yksittäismyyntiin. Ja nää ei ole nyt todennäköisesti siinä järjestyksessä, mitä ne on tullut sieltä Dreamboxista. Eli minä olen näitä mäiskinyt tähän vähän niin kuin vaan fiiliksellä menemään. Mutta tämmönen sävymaailma on boksin sisällä. Erinomainen sellaisille henkilöille, jotka niin kuin haluaisi vähän oppia käyttämään värejä, mutta täältä löytyy myös neutraaleja, on viileitä ja lämpimiä, on perussävyjä, löytyy häivytyssävyä ja sitten muutama semmonen niin kuin vähän rohkeampi sävy. Ja jos susta tuntuu, että ne on jotenkin liian rohkeita sinulle, niin mie suosittelen kokeilemaan niitä esimerkiksi rajausväreinä. Minun ajatus nyt täällä YouTube-kanavalla on se, että tänne minun on helppo arkistoida videotutoriaaleja ja ne jotenkin löytyy aina, kun minulta kysytään tiettyjä asioita aina uudelleen ja uudelleen, rajausten tekemiset, tämmöiset tiettyjen sävyjen käyttö, tiettyjen sävyjen yhdistäminen. Tänne minä saan ehkä jonkun semmoisen järjestelmällisen arkiston näistä videoista, johon minun on sitten helppo myöskin linkata ja josta sinä sitten löydät jatkossa sitä, mitä olet hakemassa. Minun tavoite ei ole mikään omasta mielestäni ihan älytön tavoite. Minun tavoite on julkaista 12 videota tänä vuonna tänne YouTubeen. Kerran kuussa. Ja nämä 12 videota, jos minä julkaisin jotain muuta, niin hyvä mie. Mutta nämä 12 videoa on nimenomaan meikkitutoriaaleja tästä My Color Stories höpö Dreamboxista. Miksi me tätä tyhjää laatikkoa tästä tälle? Siinä tiedät jo, että minkä näköinen tämä boksi on, niin siirrytään lisää sisällön pariin. Tässä on 2 boksin ennen julkaisematonta tuotetta. Täällä on highlighteri, ja jos et ole sinänsä kiinnostunut tästä boksista, mutta himoitset highlighteria, niin ei tarvitse ottaa kauaa. Sen sijaan tämän Tamarindo-sävyn kanssa, niin enpä osaakaan sanoa milloin tulee ja tuleeko. Todennäköisesti tulee. Tähdätään kesään, mutta tämä tuote ei ole vielä edes tuotannossa. Tämä sävy on semmonen aivan upean, ihana, viileän ja lämpimän sävyn sekoitus. Jos minun niin kiristettäisiin sanomaan, että kumpi tämä on enemmän, niin minä sanoisin viileään taittava sen takia, koska tässä on sellainen hehku. Onko tässä jotain zoomausominaisuuksia? Push joystick to control zoom. Hetki. Mien kestä. Vähänkö siisti? Elikkä tää hehku ehkä tekee sen, että se näyttäytyy kuitenkin sitten aavistuksen viileänä, mutta varmasti pystyt löytämään sävystä myös lämpimiä elementtejä. Myö luvattiin, että toi jos sesonkin riippuvainen tää boksi, ja on sitä mieltä, että se ei ole. Myö voidaan meikata koko vuosi ja keksi aina vaan uusia ja uusia ihania yhdistelmiä. Äsken me opittiin zoomaamaan, joten me tehdään sitä nyt koko ajan ihan innoissa. Kato tätä ihanaa highlighteria. Joo.
ei korosta sillä lailla ihon tekstuuria sillä lailla, mitä niin kuin kaikki pelkkää aina, että korostaako ihon tekstuuria. Tässä on kaunis, viileän, vaalea, ruusukultainen sävy. Centerin mukanahan tuli sitten highlighter brush. Niin se vaan suhisi se. Se on semmoinen kuin se on se S. Sivellinhän on ihan hirmu tärkeässä osassa highlighterin käytössä. Vähän tästä nyt kuitenkin sipaista kasvoille. Hitsi kun mien niin kuin todellakaan. No ei. Hehkuhan se. Noin pieni, niin se rupesi hehkumaan. Sivellin niin kun sen nätisti puhaltaa siihen kasvoille semmosena niin kuin hehkuna, johon se valo osuu. Jos sinä haluat, että se hehku on semmoista niin kuin täysin tavallaan semmoista, glow on sellainen niin kuin lasimainen, niin sit sinä voit suihkasta siveltimeen esimerkiksi Fresh Skin Mistiä tai jotain muuta meikin kiinnityssuihketta. Zoomottaa nyt. Me on niin kuin YouTuben kovin zoomaaja. Nämä boksissa olevat sivelli-ihanuudethan ei niin kuin loppunut tuohon highlighter brushiin, vaan sieltä löytyy myös tämä ihana blush brush. Ymmärrät sit, kun sä saat tämän siveltimen käsiin, että minkä takia sinun tekee mieli koko aika tehdä näin. On tosi pehmeät, tämmöiset joustavat. Minä ajattelin ensin, että eikö tämä ole vähän liian niin kuin lurtsa, mutta missään nimessä ei ole. Tässä on joustavat synteettiset harjakset sen takia, että kun sinä laitat tätä tällä lailla kasvojasi vasten, niin semmoinen napakampi sivellin harjas siirtää sitä väriä silleen vahvasti. Tällä lailla, kun sinä teet kasvoja vasten tällä siveltimellä, niin sinä tunnet, niin kuin, että se on semmoinen niin pehmeä kuin ikinä olla ja voi se kosketus, jolloin se jälki on myös pehmeä. Ja ihan tälleen niin kuin hups, tulipas paljon. Otan se siihen kasvopaperiin. Tässä on muuten järkevän mittainen tämä varsi. Mulla on kosteusvoidetta, niin yritän demota tätä väriä, mutta en taida siinä valitettavasti onnistu, koska en vielä ole niin kuin tuttavallinen noiden väriasetusten kanssa. Ehkä siinä näkyy. Mitä ihmettä siinä muuten todellakin näkyy? Aikamoinen mäjäys poskipunna. Annetta olla. Vain muutamia tämmöisiä spesiaaliherkkuja näyttääkseni. Niin katsotaan vaikka tätä upeaa sinistä sävyä. Joo. Pigmenttiä on. Unicorn Stardust on kanssa aivan upea. Tosi ihanasti yhdistettävissä esimerkiksi tähän tummempaan sävyyn. Tätä tarvitsee aivan pienen puhalluksen tämän kaveriksi, niin tämä täällä rupeaa hehkumaan. Tuo kauniisti vihreitä silmiä esimerkiksi esiin, ruskeille silmille upea. Ja sitä paitsi esimerkiksi vihreistä silmistä sanotaan, että ei kävisi sininen silmämeikki, niin ne on niitä höpö juttuja. On minkä tahansa silmäpärin, sä voit yhdistää minkä tahansa värisen silmämeikin. En tiedä minkä takia mies lähti hakemaan tuolta kautta, että mikä käy millekin silmille. Tuhmamia. Tämä sävy täällä on Long Way North. Ja tämä on siis ihan täydellinen semmoinen viileä, neutraali, ruskea sävy myös kulmille. Hohtava valkoinen, mitä siellä saat yhdistettyä ihan mihinkä tahansa sävyyn. Sillä on tietenkin mustaakin, mustempi musta, jolla siellä saat niin kun tosi ihanat semmoiset utuiset rajaukset tehtyä. 2/5 tuli tuo Marilyn Bling. Se on semmoinen aavistuksen lilaan taittava hopea. Tää ulkoa tätä pinkkiä, tätä nimeä. Hot Lunch Date. Niin siellä voit ilman muuta ostaa tämmöisiä sävyjä myös yksittäin. Ja kasata itsellesi juuri sellaisen siun näköisen paletin. Kun sinulla on hyvät luomivärit, niin sinulla pitää tietenkin olla hyvät luomivärisiveltimet. Syntynyt tämä video nopeammin kuin minä kerkisin ajatellakaan, niin minä en ole pessy minun siveltimiä. 2 sivellintä löytyy tuolta boksista. Siellä on 03 Detail Brush, tosi kivan kokoinen, pyöristetty napakkasivelin, jolla se tosi mukavasti saat pakattua luomiväriä. Sitten siellä on pieni häivytyssivelin.
koska kaikki tarvitsee pienen häivytyssiveltimen. Isommillakin häivytyssiveltimillä on tehtävänsä ja toki sillä, että miten sinä osaat sitä sivellintä käyttää. En ole mikään hirmu taitava siveltimien käyttäjä. Eli tässä on esimerkkinä isompi häivytyssivelin. Ja kun mä suurpiirteinen ihminen ja täältä tuonne päin, niin tälle jos minä näin häivyttelen, niin miehän siinä häivytellessäni tulen vahingossa levittäneeni sen luomivärin myöskin mahdollisesti pidemmälle kuin minulla oli tarkoitus. Pieni häivytyssivelin on tärkeä. Se on pehmeä ja sinä pääset sillä niin kuin tarkasti hallitsemaan sen sävyalueen, missä sinä haluat pysytellä. Jos sinä seuraat minua Instagramissa tai TikTokissa, niin sulla saattaa olla tiedossa, että tämmöinen 25 tuotteen boksin kasaaminen ei ole mikään niin kuin läpihuutojuttu. Tuotteet on tuotettu nimenomaan tätä boksia varten. Ja se on 25 mahdollisuutta mennä pieleen. Jälkikäteen ajateltuna näitä bokseja on tällä hetkellä vajaa 100 vielä jäljellä. Me on ihan varma, että ne tullaan myymään tässä alkuvuoden aikana nyt, kun niinku tavallaan boksin sisältö paljastuu kaikille. Ne ei tule missään vaiheessa tarjoukseen. Ja minä ymmärrän hyvin, että tämän boksin hinta on 142 € ja sen arvo on päälle 200 €, mutta että meiltä ostaa 142 € kosmetiikkaa tämmöisen kokonaisuuden tietämättä, mitä siellä on, niin on kyllä tosi iso luottamuksen osoitus meille. Ja kiitos siitä, että niitä myytiin niin kuin minun mittakaavan mukaan tosi paljon näitä siis tuotettiin 1000 näitä bokseja. Missä oltaisiin voitu vielä niin kuin petrata, niin kuin tämä Ikilalo Dream Box ei nimenä nyt silleen ole mikään hirveän konkreettinen. Me pyrittiin kaikessa markkinoinnissa tuomaan ilmi sitä, että tämä on My Color Stories -painotteinen. Ja minä aina kerroin, että tämä on erityisen hyvä niille, jotka niin kuin haluaisi oppia värien käyttöä ja nimenomaan niin kuin luomiväreissä lähteä harjoittelemaan silmämeikin tekoa. Että jos on jo paljon My Color Stories -meikkipigmenttejä entuudestaan, niin sitten sanoin, että ei ole välttämättä paras mahdollinen, mutta silti myös saatiin sitä palautetta, että kaikki ei ollut niin kuin ennalta huomannut sitä, että se on nimenomaan niin kuin My Color Stories -painotteinen, jolloin luonnollisesti voi tulla pettymys siitä, että se sisälsi niin paljon niitä meikkipigmenttejä. Tietyt tuotteet oli rajattu tämän boksin ulkopuolelle ihan tuotannollisista ja logistisista syistä, mutta kuitenkin niin kuin se henkilökohtainen palaute, mitä minä olen saanut etenkin tuolla Instagramissa, niin on ollut tosi ihanaa ja mieltä lämmittävää. Tammikuussa tulee ensimmäinen video, jossa minä tulen meikkaamaan tämän boksin tuotteilla jonkinlaisen kokonaisuuden. Ja se, minkälaisia sävyjä siinä käytetään, niin sen päätät tietenkin sinä. Kirjoita kommentteihin sävytoiveita, niin rakennellaan siitä sitten joku ihana kokonaisuus. Jos minä inspiroijun, niin minä laitan jonnekin Instagramiin ainakin sitten uuden vuoden meikin tuolla hoppeella. Onko se jotenkin liian itsestäänselvää? Ei se minusta ole. Aina pitää ajatella, että uutena vuotena niin kaikki laittaisi tämmöinen tosi monimutkaiseksi. Ne on tyylivapautta. Nyt hiljakaiset. Ai niin. Sitten kaikki tämmöiset kovat YouTube-starat, kuten minä, niin sanoo aina lopuksi, että kiitos kun katsoit videon ja jos tykkäsit, niin tilaa kanavaa. Hei puli!